Ainakin pitkästä aikaa tuntuu iso. Tai se ei nyt isolta, mutta niin ei nyt ihan... Kella ja vaan. Tää on riiski. Pitkästä aikaa kaajaa. Ette pallas lyö. On riski. Kato. Ai pallas. No kato nyt vielä siitä. Ei tämä yhteisö, ei tämä 10 ole, mutta riski tämä. Oliko sulla syvällä se? No kato nyt, pyöri. En minä tiedä kyllä. Kella on vartteri häkkiä pois. Ei ois pohjois. Ei oo pohjois. Oliko sulla jotakin syöttiä siinä? Ei mitään. On siellä kala. Tai sitten tää on joku tinttana. Kella. No. Kies. Onko teillä silti ristissä? Eikö siellä mukaan, ettekä panne sitä nostokoukkua joskus? Ja illä kannattaa vetää pois, jos tämä on iso. Se vie pois siltä, se ei sotkinut siinä. Ai jaa. Milloin se tietää, että onko se iso? No kunhan se saadaan näkyy sälle. Ja se Mikko tietää. Pitkästä aikaa mitään tuntumaan tässä. Kello nyt Se on. menee vaan ristiin, ei siinä muuta. Mutta montako kierrosta? Käytät vaan sen nippeliin tuossa. Kanteri, tässä kun sulla on kevyt, se kierrät tuon kierrät sitä vaan Kelan ympäri. Kummin pääset pitää kierrää. Yläkautta. Niinkö se vaan enemmän? Väärin, Tää on toinen kierro. Ei kun menee enemmän. Nyt on eri. Ei tämä oikeasti iso pois. Tulee vaan syvää. Niin se kato tuo Valtteri siiman ei se oo se. Joku pikku seini, tämä ei jää. Taitaa olla aika pinnassa, kun on pystyssä. Niin jo. Ei se oo enää kaukana, kun mulla on kelakonna täysin. Ei tämä oo oikeesti iso, mä vaan tuntumaa hukassa. Ihan iisisti. Mikko vähän kirjaimellisesti vilivuu. Eikö kyllä se kisko. Kyllä se äskenkin yritti. Mutta millä me saadaan tämä nyt pois, kun ei niitä nostokoukkuja on näkyy? Uitat vaikka täältä perästä, täällä on aika loivasti Kato noin. tän nyt mikä se on. Täykkö se kohta jo näkyy? Siellä se huu. Siinä. Sei, iso sei, hirviä iso. Eiku, Oh! On muuten Sei se melko on. mökki. Millä me saadaan ylös? Lähteekö se tulla peliin? Oota. Se on kyllä hyvin kiinni. on tuolta leuasta kiinni. Nostatko se kiduksista sitten? Valtteri, ota vapaa. Tavaa se. Ja koukkukin kävi sormensa, vaan sen nyt niin haittaa. Ennätys sei! On varmasti. Hirmu sei! On tuo ihan valtavan kokoinen sei. Onko tuo nyt Oh. hyvänä Ja ne sitä seiparvia tänne oottelin, niin se oli tää. On kai tuo lähemmäs 10 kiloa. Ja ei kun pilikissäkin. Kyllä. Siisti. Kannatti tulla. Onneksi se yksi tuli merisairaaksi, niin pääsi ite tilalle. Kyllä. No niin. Se leppakako ruvettaa irrottelemaan. Jäikö sinne niin? 109 metriä vettä, vielä pystyy ottaa. Paljon. Mutta 109. vettä siellä on lisää näin. Tuliko se pohjasta? Ei kun ylös kelasi, se oli väliveessä. Mullakin iski väliveessä kiinni yksi. Rauhoituhan nyt.
mä katso sulle sen kummempaa pahaa, aiot tehdäkö syödä vain. Kyllä se oli 5 kiloa. Mitä? Mutta kyllä se varmaan yli 5 kilon menee. On. Onko täällä sapeli?